tällä kertaa olisi pelivuorossa melko legendaarinen peli, Dead or Alive. Ja tästähän on se Dead or Alive 2 myöskin. Mutta tämä on se ihan orkkis. Niin ruvetaanpa, kuulkaapa, rullaati rullaamaan. Tätä näin. Nyt ei karkaa, eikä mitään muutakaan, vaan nyt pelataan Dead or Alive-peliä. Ja 3 skatteria tässä tarvitaan. Saa bonuksen. 5 skatteria jos tulee, niin se on muistaakseni automaattinen. Ja tässä on mahdollista saada melko hyviä linjavoittojakin. Se on muistaakseni 5 näitä skatteria, jos tähän pärähtää, niin oi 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 oi. Niin olikohan se... Hetkinen, onko se 2500? Jos 5 tulee näitä skattereita, mutta 3 päästään bonukseen. Ja sitten tietenkin tässä on mahdollista myös saada linjaa, jos tulee noita... Ui, siinäkin. Linjan, jos tulee noita... Näitä. Nää on wildeja. Elikkä noin. Tai mitenkä nyt onkaan näitä linjoja tässä näin, niin... Tässä on niinku tavallaan wild line mahdollista saada ihan tässä peruspelissä. Ei tarvitse bonaariin mennä. On tullut aikoina tätä rullattua aivan älyttömiä määriä. Noniin. Ja hyvää pelihän tämäkin on. Todellakin. En muista, paljonkohan mulla on maksimi tästä. Siis tässä on mahdollista saada niinku monta tuhatta X-panos. Toki siinä Dead or Alive 2:ssa, niin siinä on muistaakseni 111 000 kertaa panos. Niinku maksimi X-määräinen voitto. Miettikää, 111 000. Tällä betsillä, niin eikö se on niinku lähelle 100 000 euroa? Kyllä tässäkin pystyy voittamaan hienoja voittoja. Ei ole nyt tullut vaan pitkilleen pelailtua tätä. Ihan sen takia. Vereistellä vähän muistoja. Toivottavasti hyvien voittojen kerran. Annapa nyt 3 kattersonia tai sitten joku semmonen oikein hyvä linja. Kuppeja oli vaikka mitenkä paljon siinä, mutta vähän oli täällä, missä ei pitäisi olla. Tai sitten 5 kappaletta noita wildeja, näitä. Serifin merkitkin on hyvä. Niitä 5 kappaletta pötköön linjaa. I'll take it. Tätä todellakin tuli aikoinaan pelattua ihan... Jumaleissinisti. Missä on 3? Noniin, siinä lähti jo, kattokaa. 2 wildia jo. Siihen nyt 3 lisää vielä wildeja, niin bujaa. Kyllä herkuttelee, kyllä herkuttelee. Ai. Ei tainnut tulla ensimmäisellä sessiolla. No. Mutta nyt ei kyllä peliä vaihdeta, vaan nyt pelataan tätä. Ja ei kun 100 spinniä ja let's go. Katsotaan, saadaanko bonaaria huntilla. Ui, siinä kuppeja taas. Näittekö? Muuten... Oi, mitenkä nätti linja, mutta 1 oli vähän tuolla. Karku teille. Olipa, oli kaunis. Kaunis laini. Ja sinnekin kurko olisi voinut tossa olla tietenkin
Nämä kaksi tänne. Mut ei tää nyt siis silleen kuitenkaan aivan sukkana on vienyt. Noni! Ei! Miettii, että puolet nyt on Baltiaralla, puolet on sulana. Ja onhan tässä jo 90 sentin laakilla niin pyöritetty reippaasti yli 100 spinniä, niin ei oo aivan kumminkaan imeeksinen. Taas lähti kuittaamaan aika hyvin, mutta... No, se siitä. Lämpenne. Sinne saappaita, bootseja lisää. Hyi. Nämä seriffit tuonne. Kyllä tässä on kärissy. Kyllä tässä on kärissy nyt niinku ihan semmonen kolmisen kuukautta, niin mukavasti. Ottaa nyt näin. Näin se täytyy näitten pelien mennäkin, että välillä sitten vähän kuoppaakin. Joko! Ei! Vähän kuoppaakin, niin on sitten peleissä taas mitä louvia ja rouvia. Joko! Ei! Ui. Nääkin on hyvä symboli. Linja kun tulee, ois tullut tuolle. Hamaa, mitä hittoa? Eihän tää ole totta. Teasing is real, guys. Teasing is real. Toi on se merkki, että se bonaari kun tulee, se maksaa. Se maksaa. Kattokaa vaan. Silloin nimittäin täällä vilkkuu semmoista meininkiä nää hommelit, että huh. Näin me tehdään! Mikä startti oli siellä taas? Hyi. Mut ei todellakaan, siis vois paljon huonomminkin olla tai mennä niinku. On tässä nyt jo kumminkin yli 200 spinniä pyöritetty 90 sentin panoksella ja huntti oli vähän päälle taisi olla, niin ei ollenkaan. Bonusti. Mut bonusta nyt haetaan kyllä ja tarvitaan ja halutaan. Noniin, siellä, hujaa. Paljonko se kesti? 217 kiekkaa. Tämän on parempi maksaa sitten nyt. Tiedättekö kuka tulee mieleen? YouTubettaja, suomalainen. Eikö oo? En sano kukaan, mutta kyllä tietäjät tietää. Joskus silloin tällä vähän kuppia ottaa. Noniin. Käynnistä Free Spins. Ja nyt... Et trollaa niitä wildeja. Come on! Tätäkö me odotimme? Näitä tarvitaan lisää! Ei sinne, kun tänne! Tänne! Come on! Ei jumalis! Trolli! Aika mukava bonus. Sanoisinko, että nyt on jännittävistä tässä bonaarissa. Todella. Joo. No, toi oli semmonen lämmittelybonaari. Toivottavasti ei tarvitse 217 spinniä pyöritellä, kun se arvo tulee. Eikä pyöritelläkään. 30 ja sitten karkaa. Karkuun, ei karkaa karkuun, vaan karkuun, karkaa. Tehdäänpä näin. Pikaspin. Se antaa ylläripyllärinä meille siihen 5 katteria.
sanotaan kovalla koolla. Katteri. Kattereita. Vieläkin uskalletaan yksi. Noniin. Ja sitten karkaa. Kyllä. Tänne näin. Euron mollukka antaa olla pikaspinnit ja kyllä se 50 kiekkaa kestää. Sen verran palauttaa kuitenkin. Ja näin. No, yksi ponari saatiin. Ei voi ehkä sanoa, että ihan maailman paras tai parhaimmistoon kuuluvakaan oli toi ponari. Mutta joskus ne on tommosiakin. Kyllä mä oon saanut silloin, kun mä pelasin. Mä aikoinaan pelasin tosi paljon tuota peliä. Niin, siis nyt en muista, mutta voisin kuvitella, että tyyliin. Olisiko, on sitä yli 1000, eikö mulla varmaan. 1500, jotain semmoista. Ei mitään niinku aivan älyttömiä monstereita, mutta ihan hyviä. Hyviä bonuksia on. Mutta, hei! Nyt kävi näin. Ja näin kuuluukin käydä välillä. Pitää käydä. Näin nämä hommat toimii ja pelit rullaa. Niin tehdään se näin vielä. Aha. Ja tiedättekö mikä tulee? Ei ihan se, mitä minä olin toivonut. Semmoset pelit. Täällä on Kirurgi Gale. Kaikille erittäin mukavaa joulua. Rauhallista joulua. Viettäkää kiva joulu. Ja syökää hyvin. Ja näin ikkäästi. Niin palataan ennen vuodenvaihdetta sitten uudelleen asiaan. Hyvää joulua kaikille.